Eli Murotube. Tänne mulla oli vähän asia, koska kesälomat on alkanut. Meillä ja tänä vuonna kesästä. Mulla joka päivä 10-12 mä en pysty sillä tekemään videoon. Mutta tähän aikaan aamulla, eli kello oli 8, toisit ja myöhemmin niin 12 jälkeen. Ehkä tällä viikolla ei tuu sit. Mä pahoittelen, jos tällä viikolla ei tuu videoita. Mulla ei oo tällä viikolla kuitenkin. Mulla viikolla mun on aika, mutta niin kuin mä sanoin, niin mulla on ne jutut, mutta tällä viikolla mulla on niin paljon muutakin. Voi olla, että tällä viikolla ei tuu paljon videoita. Ehkä 2-3 videoita. Mut sit poikkeuksessa mä voin yrittää seuraavan viikolla tehdä melkein joka päivä 2 videoa. Niin ihan vaan se poikkeuksen takia. Koska en mä halua, että tää mun tubee ihan tää sarja sulla ääntä. Kun mä vaihdan krovia niin nopein. No niin, mutta mennään nyt tänä. Mennään tän mun siis mä näytän, oota. Ei tuu niin. Ensin tuolla. No, mä sain myytyä, että mä mun siihen. Tää on mun nykyaikainen setti. Tää on mun dube-setti. Mä en myy tätä. Mä voin sanoa. Paitsi jos joku tarjoaa tietenkin tässä jotain DLC. Koska mä ostin tää varmaan 10 sellaista. Sitten mä ostin ATMS. Ostin ATMS eilen. Suora Super Gold Cup. Mä en tiedä oliko vörtti. Sanokaa oliko vörtti, mut toivottavasti se oli ihan hyvä. Meinaa en tykkää jäädä Trode häviölle. Mä tykkään pitää tätä irti. Mikä tässä on Ritual Work. Mutta siis videolla tuli joku vielä vähemmän. Mutta sitten tällä viikolla saattaa tulla jopa Trampa-video ehkä mun serkkujen kanssa, jos ne haluu tulla. Tai sitten Krovi-video niitä kai. Ne tulee meillä suurin piirtein tänään. Joo, tänään. Nyt on siis maanantai. Joskus illalla, koska mulla on 2 kerhoja. Sitten mulla on silleen, mutta joo. Niin, mulle, niin on kirjoittanut, niin laittakaa, jos haluatte ostaa näitä tavaroita, mitkä on tässä, siinä on kuulokkeet, tämmöset niin, ja vaikka tämmöset housut, ja tommoset housut, siinä on 2 housut, siinä on 3 housut, 1 paita ja kuulokkeet. Jos mä tuon sen, mä voin, jos te haluat, ja sit jos te haluatte ostaa esim. Tämän maan, mä näytän sen, Emil on Emil. Laittakaa ton postiin sekin, Emil, sen mä voin laittaa tämän maan, jos haluatte ostaa. Tää ei oo silleen niin kummonen mukaan, tää on mun mielestä ihan pro, koska täällä on valitettavasti nämä Adventure toi. Nääkin on VLS, nämä. Täällä on nämä. Sitten täällä on vielä nämäkin. Sitten täällä on tommosia juttuja 1. Sitten tuossa on Trashmas Kristalli. Sitten täällä on vielä noita taas 2 noita juttuja. Ja sitten täällä on tämmönen minifarmi. Jos te haluaisitte tän ostaa, niin laittakaa sinne postiin tarjouksia tästä maasta, niin paras tarjous. Niin pääsee sitten videolla ostamaan maan, jos haluatte, muuten. Mut mä en sit ota mitään tarkoita semmosia tarjouksia, että se pitää olla yli 5 VLS. Tai en mä määrää. Ottakaa tarjouksia, katsotaan mitä kukakin tarjoaa. Jos tulee muut tarjoukset, niin voidaan päättää, että ketä sit sen saa. Mut vielä, että jos te jo haluatte jotain tavaraa multa niin ihan ilmatteeksi, niin MS-kettatkaa mulle Crowtopiasta tai sitten laittakaa kommentteihin tää Crovide ja kertokaa siellä. Mut toivottavasti yritätte ostaa tätä maata. Ja mulla on vielä 1 maa. Ota, mikä se nimi on. Tämä. Getrekt 200. Getrekt 200 on tämä maa. Jos tästäkin tulisi tarjouksia, mä itse käytän tähän. Tarottaa nää pois. Mä käytin tähän aika paljon platformia. Tääkin olisi varmaan 2 V plus. No, katsotaan ketä tästä tarjoaa. Sekin varmaan pääsee tubeen. Ehkä vielä samassa videossa, jos sille sopisi ostajalle. Tämmönen siisti maa.
Tää on vaan tämmönen perusfarmimaa, että jos tän saatais 3 vielä, niin olisin iloinen. Mutta ei kai siinä muut, et jos te nyt haluatte siitä, jos te haluatte myydä mulle jotain kammaa, niin laittakaa ton postiin ihmeessä. Mä MS-kettäisin, jos te nyt jotain mihinkä tähän sitten vaihtaisin, jos te haluatte ostaa kapen. Siis nää on VL ja tää kape on myynnissä. Tää on silleen 2 VL, mut te voitte, tää ei oo pure, mut noin Apple on puressa. Ei pitänyt tikkaa. Tommonen rescap. Muistakaa, ja mä vielä kysyä, että jos te haluatte, niin te voitte itse laittaa kommentteihin millaista video, kun mun loppuu tää idea kesken, millaista videoa tekis. Mut jos te haluatte lisää videoita, niin laittakaa ihmeessä. Sitten vielä mä voin antaa esimerkiksi mun vaikka Steampals jollekin, tai nämä jotkut, jos joku vaan laittaa viestiä, tai MS-kettää, mut se ois tältä päivältä niinku moro, ja muistakaa laittaa postia, jos haluatte ostaa jotain tai kommentteihin. Se ois tältä päivältä moro!